Kun tulin ensimmäistä kertaa Suomeen, minulla ei ollut selvää suunnitelmaa, kuinka kauan jäisin. Ajattelin, että ehkä 2 tai 3 vuotta riittäisi kokemuksen ja uuden maailmanosan vuoksi. Tulin matkalaukulla, muutamilla valokuvilla, sanakirjalla ja toivolla, etten tuntisi itseäni liian vieraaksi. Ensimmäiset kuukaudet olivat sekavia. Etsin asuntoa, opin tärkeimmät sanat ja yritin selviytyä arjessa. Supermarketit olivat erilaisia, kadut puhtaampia, ihmiset kohteliaita, mutta varautuneita. Vaikka moni asia vaikutti minuun, mä tunsin itseni usein yksinäiseksi. Olin jatkuvasti äänien, sääntöjen ja tapojen ympäröimä, jotka eivät kuuluneet omaan maailmaani, mutta vähitellen jokin muuttui. Ei yhtäkkiä, vaan askel askeleelta. En muista tarkkaa hetkeä, mutta huomasin, etten enää eksynyt raitiovaunussa. Työmatkan reitin osasin ulkoa. Lempileipomossani minut tunnistettiin. Tiesin, milloin kauppatorilla oli tuoreita hedelmiä. Nämä pienet asiat saivat minut tuntemaan, etten ollut enää pelkkä vieras. Tässä vaiheessa tapasin kumppanini. Kohtaaminen tuntui rauhalliselta ja luonnolliselta. Emme etsineet mitään suurta, mutta joskus elämä löytää oman tiensä. Tutustuimme, puhuimme paljon, nauroimme usein ja löysimme vähitellen yhteisen rytmin. Se ei ollut täydellistä, mutta se oli rehellistä. En olisi uskonut, että miettisin joskus perheen perustamista täällä. Ajatus tuntui kaukaiselta ja liian suurelta uuteen, pieneen elämääni vieraassa maassa. Mutta se tuli. Ensin hiljaa, sitten hieman selvemmin, kunnes sitä ei voinut sivuuttaa. Se tapahtui eräänä rauhallisena iltana, kun istuin yksin ja katsoin kuppiani. Ja tunsin äkkiä, että olin saapunut perille. En kokonaan, mutta tarpeeksi ajatellakseni tulevaisuutta. Ja siinä tulevaisuudessa seisoi yhtäkkiä ajatus lapsesta. Lapsesta, joka oppisi 2 kieltä. 2 kulttuuria. Lapsesta, joka syntyisi Suomessa ja kantaisi silti osan kotimaastani sisällään. En hänet olisinko tarpeeksi vahva tällaiseen vastuuseen maassa, joka oli yhä uusi, mutta mä tiesin, että ajatus ei enää katoaisi. Se oli siinä pehmeä, lämmin ja silti vakava. Myöhemmin sinä iltana menin vuoteeseen, sammutin valon ja kuuntelin sateen ropinaa. Mietin, miten elämäni oli muuttunut siitä asti, kun tulin tänne. Ja mietin, miten se ehkä vielä muuttuisi. Sinä yönä en nukkunut pitkään aikaan. Mutta tunsin, että jokin sisälläni oli liikahtanut. Jokin, joka ei enää palaisi entiselleen. Se oli uuden tarinan alku, vaikka en vielä tiennyt, minne se veisi. Päivinä illan jälkeen ymmärsin yhä selvemmin, ettei ajatus lapsesta ollut hetken mielijohde. Se jäi. Se ilmestyi hetkiin, jossa en sitä odottanut. Ruokakaupassa, työmatkalla, jopa herätessäni. Se ei painostanut, vaan muistutti hiljaa, etten saisi sivuuttaa sitä. Aloin pohtia, mitä tarkoittaisi saada lapsi Suomessa. Kuvittelin käveleväni lastenvaunujen kanssa pitkin katuja. Bussipysäkillä näin äitejä ja mietin, olisinko kerran yksi heistä. Puistossa näin pareja vauvoinen viltillä ja tunsin sekä kaipuuta että kunnioitusta. Mielessäni pyöri monia ajatuksia. Kysyin itseltäni,
Saisinko tarpeeksi tukea, kun perhe on kaukana? Pystyisinkö ymmärtämään lääkärikäynnit suomeksi? Pelkäiskä lapseni joskus, ettei se kuulu mihinkään, koska vanhemmat ovat eri maailmoista. Nämä ajatukset eivät tehneet minua surulliseksi. Ne tekivät minut valppaammaksi. Ne pakottivat minut olemaan rehellinen itselleni. Eräänä iltana tiesin, että minun täytyi puhua kumppanille. En halunnut, että toive elää vain päässäni. Halusin tietää, missä hän seisoo. Voisiko hän kuvitella tällaista elämää? Näksi hän siirtyi minä. Istuimme keittiön pöydän ääressä. Päivä oli pitkä, eikä meillä ollut paljon energiaa. Silti hetki oli oikea. Katsoin häntä ja sanoin hiljaa. Olen miettinyt jo jonkin aikaa, miltä tulevaisuutemme voisi näyttää. Hän laski ruokailuvälineensä ja katsosi minua. Ilman kiirettä, ilman stressiä. Vain tarkkaavaisena. Sanoin hänelle, että voisin kuvitella perustavani perheen. Ehkä ei heti, mutta lähitulevaisuudessa. Selitin, että tunnen oloni täällä jo turvalliseksi ja uskallan miettiä asiaa. Kerroin myös, että minua pelottaa. Vastuu, etäisyys omaan perheeseeni. Kaikki uusi, joka vielä tulisi. Hän vaikeni ensin, mutta hiljaisuus ei ollut kiusallista. Hän mietti. Sitten hän sanoi jotakin, mikä kosketti syvästi. Olen pohtinut samaa. Ehkä vähemmän tarkasti, mutta voin kuvitella elämän lapsen kanssa, etenkin sinun kanssasi. Tunsin oloni äkkiä kevyemmäksi. Ei siksi, että kaikki ratkesi, vaan siksi, että avaudimme. Jatkoimme pitkään puhumista. Kysymyksistä, joihin kummallakaan ei ollut vastausta, toiveista, peloista, siitä mikä tekee meistä vahvoja ja mikä haavoittuvia. Se oli keskustelu, joka ei ratkaissut mitään, mutta muutti kaiken. Siitä hetkestä tiesimme, että meitä oli vain kaksi yhdessä asuvaa. Olimme kaksi, jotka olivat valmiita ajattelemaan pidemmälle. Menin sinä iltana nukkumaan tavallista myöhemmin. Vaikka tulevaisuus oli vielä epäselvä, se tuntui lähempänä, konkreettisemmalta. Ei unelta, vaan joltain, joka voisi oikeasti tapahtua. Ehkä se oli todellinen alku. Ei raskaustesti, ei syntymää, vaan tämä keskustelu. Hetki, jolloin katsoimme yhdessä samaan suuntaan ensi kerran. Toiveista puhumisen jälkeen arkemme muuttui hiljaa. Ei tullut hetki, jolloin sanoimme, nyt aloitamme. Sen sijaan kasvoi ymmärrys, että kuljemme kohti sitä. Ei kiireellä, vaan tietoisesti. Huomasin katsovani maailmaa toisin. Kun näin raskaana olevan naisen bussissa, katseeni viipyi kauemmin. Kun ohitin apteekin, mietin, ostaisinko sieltä joskus vitamiineja. Tarkkailin ihmisiä tarkemmin. Vanhempia, jotka puhuivat kärsivällisesti lapsilleen. Pareja, jotka työnsivät vaunuja mukulakivillä. Isovanhempia, jotka hakivat lapsen lapsia päiväkodista. Nämä kohtaukset olivat ennen pieniä tarinoita kadulla. Nyt ne tuntuivat kuvilta tulevaisuudesta, joka voisi olla myös minun. Joskus keskellä päivää, joskus myöhään illalla. Puhuimme, kuinka paljon tukea tarvitsisimme, kuinka järjestäisimme työt, minkä vastuun kumpikin ottaisi. Ne eivät olleet romanttisia keskusteluja, vaan rehellisiä. Juuri
Siksi ne toivat minulle varmuutta. Lopulta tuli hetki, jolloin kumpikin tunsi olevansa valmis. Emme olleet täydellisesti valmiita, mutta valmiita tarpeeksi yrittämään. Ei juhlia, ei erityistä tilaisuutta, vain ilta sohvalla, jolloin sanoin. Luulen, että olen valmis. Hän katsoi hetken yllättyneenä, mutta kasvot pehmeniä heti. Niin olen minäkin, Hammer sanoi. Näin toiveesta tuli päätös. Seuraavat viikot tuntuivat oudolta. Toisaalta kaikki oli kuin ennen. Kävin töissä, hoidin kotia, soitin ulkomailla olevalle perheelleni. Toisaalta tiesin, että elämä saattaisi pian muuttua. Ajankohta oli vain epävarma. Huolehdin paljon terveydestäni. Kävin gynekologilla, sain neuvoja ja kysyin nololtakin tuntuvia tärkeitä kysymyksiä. Huomasin taas, kuinka raskasta on ymmärtää lääketieteellisiä sanoja suomeksi. Jo jouduin kyselemään paljon ja joskus pyysin lääkäriltä asioita helpommalla kielellä. Hän oli ystävällinen ja kärsivällinen. Tunsin ensimmäistä kertaa, että suomalainen terveydenhuolto on tiukka, mutta luotettava. Kumppani tuli mukaan joillekin ajoille. Se toi minulle turvaa. Oli hyvä, ettei minun tarvinnut kulkea tätä vaihetta yksin. Huolehdimme yhdessä, että mä nukuin tarpeeksi, söin terveellisesti ja kuuntelin kehoani. Tunsin, kuinka muutumme parina. Olimme rauhallisempia toisiamme kohtaan. Kuuntelimme tarkemmin, otimme enemmän aikaa jutella. Sitten tuli eräs aamu, joka muutti kaiken. Heräsin varhain. En tiennyt miksi. Ulkona oli vielä pimeää. Nousin, menin kylpyhuoneeseen ja tein testin, joka oli ollut laatikossa päiviä. Luulin olevani rauhallinen, mutta käteni vapisivat hieman. Testi oli lavuaarin reunalla. Sekunnit tuntuivat tavallista pidemmiltä. Kun katsoin, tulos oli selvä. Istuin ammeen reunalle ja hengitin syvään. En ollut järkyttynyt. En ylikuormittunut, tunsin rauhallisen virtauksen kehossani. Kuin sisimpäni olisi jo tiennyt, että tämä hetki tulee. Laitoin käden vatsalleni niin, vaikka en vielä tuntenut mitään ja kuiskasin, se alkaa. Sitten nousin, menin makuuhuoneeseen ja istuin kumppanini viereen. Hän rautti silmiään väsyneenä ja katsoi minua. Ojensin hänelle testin. Hän tarvitsi hetken herätäkseen. Sitten näin, kuinka hänen silmänsä laajenivat. Ja yhtäkkiä ilmestyi hymy. Ei kova, ei voitonriemuinen. Lämmin, rehellinen hymy, joka kertoi, että olimme valmiita. Halasimme. Sanoja ei tarvinnut. Tässä hetkessä aloitimme uuden luvun. Emme kaukana, emme joskus, vaan täällä Suomessa. Maassa, joka oli kerran vieras, mutta josta tuli paikka, jossa lapsemme kasvaa. Raskauden alkukuukaudet ovat monelle erityisiä, mutta vieraassa maassa ne tuntuvat vielä erilaisilta. Se oli sekoitus iloa, epävarmuutta ja hiljaista pelkoa tehdä jokin väärin. Samaan aikaan kaikki tuntui uskomattoman uudelta, kuin aloittaisin elämäni uudelleen. Ensimmäiset viikot positiivisen testin jälkeen olivat täynnä fyysisiä muutoksia. Kehoni tuntui raskaammalta, mutta myös pehmeämmältä. Huomasin väsyväni nopeammin. Aamulla herääminen kesti kauemmin ja illalla nukahdin aiemmin. Tiesin, että se on normaalia, mutta pienetkin muutokset hermostuttivat.
Ensimmäisiä askeleita oli aika varata käynti gynekologelle. Matka ei ollut pitkä, mutta se tuntui isolta askeleelta. Odotushuoneessa istuin muiden raskaana olevien välissä. Monet heistä näyttivät rauhallisilta ja levollisilta. Jotkut puhuivat suomea ja kuulin sanat kätilö ja ultraääni, jotka tunsin, mutten tässä tilanteessa. Kun nimeni huudettiin, nousin ja yritin peittää hermostuneisuuteni. Lääkäri tervehti ystävällisesti. Pidin hänen rauhallisesta tyylistään. Hän selitti kaiken selkeästi ja kiireettä. Silti minun piti keskittyä jokaiseen sanaan. Joskus pyysin häntä selittämään toisin. Hän teki sen empimättä, mikä helpotti. Ensimmäinen ultraääni oli hetki, jota en unohda koskaan. Näin ruudulla pienen pisteen, mutta se liikutti minussa jotain sanoin kuvaamatonta. Lääkäri innytam ole sykkeen. Se oli pieni ja silti niin voimakas. Pidätin hengitystäni, etten pilaisi hetkeä liian pian. Kun lähdin vastaanotolta, ilma tuntui kylmemmältä kuin aiemmin, mutta sisälläni oli lämpö, joka ei enää kadonnut. Kumppanini ja minä aloimme jakaa ajatuksia vieläkin tiiviimmin. Hira hausi titriikin, miltä minusta tuntuu, mitä lääkäri sanoi ja mitä seuraavaksi teemme. Hän kysyi enemmän kuin minun koska silti oli ihanaa, että vierelläni oli joku, joka astui kanssani tähän uuteen maailmaan. Silti oli päiviä, jolloin olin kuormittunut. Lomakkeet, jotka sain, olivat pitkiä ja monimutkaisia. Monia termejä en tuntenut. Istuin joskus sanakirjapöydällä ja yritin ymmärtää, mitä minulta vaaditaan. Joskus soitin Kelaan ja sydän löi nopeammin, koska pelkäsin sanoa jotakin väärin. Puhelimessa ihmiset olivat kohteliaita, mutta eivät aina kärsivällisiä. Ja joinakin päivinä tunsin oloni hyvin yksinäiseksi. Silloin mä tajusin, kuinka kaukana oma perheeni on. Mietin, millaista olisi ollut kotimaassani. Äitini olisi tullut mukaani lääkärille. Siskoni olisi keittänyt minulle keittoa. Tätini olisi antanut neuvoja, jotka sai omalta äidiltään. Täällä minun piti selvittää moni asia itse. Ja vaikka olin ylpeä, se oli joskus raskasta. Mutta oli myös kauniita hetkiä. Pieniä, odottamattomia hetkiä, jotka näyttivät, etten ole niin yksin. Työkaveri toi minulle teetä, kun voin huonosti. Vanhempi nainen bussissa antoi paikkansa kysymättä, miksi näytin väsyneeltä. Kielikurssilta tuttu ystävä kertoi, millainen hänen raskautensa Suomessa oli. Nämä pienet eleet helpottivat arkeani. Joka viikko vatsani kasvoi ja samalla kasvoi yhteyteni tähän uuteen elämään. Vähitellen epävarmuus muuttui rauhalliseksi odotukseksi. Aloin iloita tulevasta. En vain lapsesta, vaan myös ihmisestä, joksi tulisin. Tunsin, etten tule vain äidiksi. Tulisin myös vahvemmaksi versioksi itsestäni. Naiseksi, joka luo uutta elämää vieraassa maassa ja täyttää sen rakkaudella. Viikkojen myötä kehoni muuttui näkyvämmin ja lopulta muutkin huomasivat sen. Työkaverit katsoivat minua toisin. Myyjä kysyi varovasti, tarvitsenko apua kantamisessa. Tuntemattomat hymyilivät kadulla, kuin vatsani kutsuisi ystävällisyyteen. Se oli outoa, mutta myös kaunista. Ensimmäistä kertaa en tuntenut itseäni vain ulkomaalaiseksi, vaan osaksi yhteisöä, joka ymmärsi jotain inhimillistä. Suurimman eron huomasin työssä.
Aluksi yritin jatkaa kuten ennen. Jossain vaiheessa matka raitiovaunulle väsytti enemmän ja pitkät kokoukset kuluttivat minua. Esimieheni sanoi eräänä päivänä, että ilmoittaisin, jos tarvitsen tukea. Lyhyt lause, mutta se merkitsi paljon minulle. Kotimaassani luultavasti koko suku olisi sekaantunut. Täällä oli toisin. Täällä minun piti oppia sanomaan itse, kun jokin on liikaa. Minun piti selittää rajani sen sijaan, että muut tietäisivät ne automaattisesti. Se oli outoa, mutta teki minusta itsenäisemmän. Gynekologikäynnit tihentyivät. Vatsani pyöristyi ja kun lääkäri kuunteli sykettä, tunsin puristuksen rinnassa. Se oli yhtä aikaa vastuun ja hellyyden tunne, joka hiljensi minut. Joskus suljin tutkimushuoneessa silmät, koska ajatus kasvavasta lapsesta vyöryi ylitseni. Kumppanini rauhoittui tänä aikana. Hän esitti vähemmän kysymyksiä kuin alussa, mutta tarkkaili enemmän. Hän kosketti usein vatsaani, joskus lyhyesti, sanomatta mitään. Pidin näistä hiljaisista eleistä. Ne muistuttivat, että koemme tämän yhdessä, vaikka tunnemme sen eri tavoin. Kieli sai tässä vaiheessa suuremman roolin kuin koskaan. During sanoja, äitiyskortti, rakenneseulonta, lapsivesi, rutiinitarkastus. Monet termit kuulostivat lähes kylmiltä, koska ne olivat niin teknisiä, mutta totuin niihin. Opin, miten kysytään oikein. Opin, milloin pyytää selitystä. Opin myös, että se ei ole heikkoutta, jos ei ymmärrä jotakin. Kaikki ei silti ollut vaikea. Oli paljon hetkiä, jotka tekivät minut onnelliseksi. Kun tunsin ensimmäiset liikkeet, en voinut uskoa, että helläpaine tuli kehostani. Laitoin usein käden vatsalle ja odotin uusia liikkeitä. Joskus istuin pitkään näin, koska se rauhoitti parhaiten. Aloin myös pohtia uutta rooliani. Mietin, miten lapseni näkisi maailman myöhemmin. Tuntuisiko se enemmän suomalaiselta vai enemmän kaltaiseltani? Pitäisikö se molemmista kulttuureista? Häiritsisikö aksenttini vai pitäisikö se sitä hauskana? Tiesin, että ei näihin kysymyksiin tarvita vastauksia. Ei vielä, mutta ne kulkivat kanssani ja tuntuivat oikeilta. Raskaus teki minut herkemmäksi. Ympäriäni. Suomen talven kylmyydelle, vieraiden ystävällisyydelle, perheen etäisyydelle. Huomasin, kuinka paljon ikävöin heitä. Erityisesti äitiäni oli päiviä, jolloin olisin halunnut kuulla hänen neuvonsa. Vain lyhyen lause, vain ääni, joka sanoo, kaikki järjestyy. Charlotte tiesi, että teidän kokemus vahvistaa minua. Opin rauhoittamaan itseäni, opin tekemään päätöksiä kysymättä ketään, opin luottamaan omaan tunteeseeni. Kun vatsani näkyi selvästi, en tuntenut itseäni enää vain vieraaksi. Tunsin olevani rakentamassa kotia. En huonekaluista tai perinteistä, vaan toivosta. Viimeisillä raskausviikoilla kehoni tuntui yhtä aikaa vieraalta ja tutulta. Olin raskaampi, hitaampi ja väsyneempi. Olin samalla rauhallisempi, selkeämpi ja varmempi kuin koskaan. Tuntui, että kehoni tiesi tulevan ja valmisteli minua askel askeleelta. Käynnit gynekologilla tiivistyivät entisestään. Tiesin jo reitin tuoksun, tuolin narinan ja miten lääkäri
lausui nimeni. Tunsin rutiinit. Verenpaine, ultraääni, lyhyt keskustelu. Silti jokainen käynti oli uusi, koska todellisuus kasvoi pala palalta. Näin, kuinka vauvan pää laski alemmas. Kuulin sydämen säännöllisen sykkeen. Joka kerta lähdin tunteella, joka sekä rauhoitti että nostatti. Fyysinen rasitus tuli näkyvämmäksi. Oli päiviä, jolloin en melkein nukkunut. Heräsin jatkuvasti, koska vatsani oli tiellä tai jalkani kramppasivat. Kävelin kuin hitaampi versio itsestäni ja jokainen askel tuntui raskaalta. Silti se ei häirinnyt niin paljon kuin olin luullut. Kerroin itselleni, että vaivat ovat merkki terveestä kasvusta. Kumppanini muuttui varovaisemmaksi. Hän seurasi, miten liikun, juonko tarpeeksi ja lepänkö riittävästi. Joskus se oli melkein liikaa, mutta tiesin sen olevan huolta. Vietimme monta iltaa sohvalla, puhuimme vähän ja kuuntelimme hengitystämme. Elämä hidastui ja pidimme siitä molemmat. Frauversin Chavur Armeen ymmärrän kuinka erilaista on tulla äidiksi vierasmaassa. Minun piti muistaa asioita, jotka muille olivat itsestään selviä. Minne mennään, kun supistukset alkavat? Miten ilmoittaudutaan sairaalaan? Mitä papereita tarvitaan? Kuka auttaa vanhempainrahan hakemisessa? Googlasin paljon, ehkä liikaakin. Se oli tapani pitää kontrolli tilanteessa, jossa moni asia oli hallitsematon. Suuri valmistelu oli sairaalan valinta. Kävimme 2 klinikassa ja muistan tunteen käytävillä. Käytävät olivat valkoiset, ilma viileä, äänet vaimeita. Kuvittelin makaavani siellä, ehkä kivussa, ehkä helpotuksessa. Tarkkailin muita raskaana olevia ja mietin, miltä heistä tuntuu. Paikka oli outo. Ei kaunis, mutta täynnä merkitystä. Eniten mietin perheeni etäisyyttä. Äitini halusi ehdottomasti tulla, mutta aikataulut eivät sopineet. Hän pääsi vasta synnytyksen jälkeen. Kun kuulin sen, itkin. Itkin, koska olisin halunnut äitini äänen viereeni näinä viikoina. Sitten ymmärsin, että selviän tästä osasta itse. En siksi, että haluan olla vahva, vaan siksi, että pystyn siihen. Kodin valmistelu oli helpompaa. Kasasimme vauvan sängyn, laitoimme vaunu nurkkaan, pesimme pienet vaatteet, pidin pieniä sukkia ja ihmettelin, miten pieni ihminen voi olla. Joka ilta avasin vauvan vaatelaatikon nähdäkseni kaiken uudelleen. Se auttoi muuttamaan pelon odotuksen iloksi. Viimeisinä päivinä ennen synnytystä olin hyvin rauhallinen. En voinut kävellä pitkään, joten vietin paljon aikaa ikkunalla. Näin ihmisiä pyörillä, koulusta palavia lapsia ja vanhuksia koirien kanssa. Tavallinen naapurusto. Silti täällä lapseni kasvaisi. Ei kotikaupungissani, ei vanhalla kielelläni, vaan täällä. Tässä uudessa maailmassa. Mitä enemmän ajattelin, sitä oikeammalta se tuntui. Tiesin, että päivä tulee, jolloin kaikki muuttuu. Vaikken tiennyt reaktiotani, tiesin olevani valmis. En siksi, että tiedän, mitä tulee, vaan siksi, että selviän siitä, kuinka vaikeaa tahansa. Jännitys kasvoi. Pelkokin kasvoi, mutta ilo oli suurempi. Synnytyspäivä tuntui aluksi tavalliselta. Mikään ei kertonut, että elämä jakautuu pian 2, ennen ja jälkeen. Heräsin aikaisin, menin keittiöön ja tein teetä. Kumppanini oli jo töissä. Asunto oli hiljainen.
Istuin sohvalla, hengitin syvään ja ajattelin, kuinka rauhallista on. Sitten tunsin pienen kivun, erilaisen kuin viime viikkojen vaivat. Odotin. Ehkä se ei ole mitään. Puolen tunnin kuluttua kipu palasi. Selkeämpänä. Pysyin rauhallisena, nousin ja kävelin hitaasti olohuoneessa. Tiesin, että voisi alkaa, mutta en halunnut paniikkia. Tunnin päästä soitin kumppanille. Luulen, että alkaa, sanoin hiljaa. Hän ei kysellyt paljon, hän sanoi vain, että tulee heti. Odottaessani kävelin pienissä ympyröissä. Sammutin valon ja sytytin sen taas, vaikka se ei muuttanut mitään. Yritin rauhoittua. Outona ajatuksena mieleeni tuli. Olen Suomessa, maassa, joka oli kerran vieras ja tulen kohta äidiksi. Ajatus osui niin äkkiä, että kyyneleet tulivat. Kun kumppani tuli, hän tarttui heti käteeni. Otimme valmiin laukun. Soitimme sairaalaan ja menimme autoon. Matka oli hiljainen. Keskityin hengitykseeni. Kumppani katsoi minua usein kuin varmistaakseen, etten katoa. Muistan ikkunasta harmaan taivaan, märät kadut, pyöräilijät. Tavallinen suomalainen päivä ja silti elämäni tärkein. Sairaalassa meidät otettiin ystävällisesti vastaan. 2 kätilöä selitti kaiken rauhallisesti. En ymmärtänyt jokaista sanaa, mutta tarpeeksi. He kysyivät äitiyskorttia, näyttivät huoneen ja sanoivat, että kaikki on hyvin. Heidän äänensä rauhoittivat minua enemmän kuin odotin. Tunnit kuluivat hitaasti. Kipu tuli aaltoina, välillä voimakkaana, välillä heikompana. Puristin kumppanini kättä ja hengitin niin hyvin kuin osasin. Hetkiä tuli, jolloin ajattelin, etten jaksa. Hetkiä, jolloin ymmärsin kaiken ja hetkiä, jolloin kieli väsytti ja toivoin kehon hoitavan lopun. Kätilö sanoi yhä uudestaan, teet hienosti. Tämä lause pelasti minut. Sitten monen tunnin jälkeen tuli hetki, jota sanat eivät kuvaa. Kuulin yhtäkkiä huudon. Pienen, kirkkaan huudon. Ääni meni suoraan sydämeeni. Ei kova, ei soinnukas, mutta elävä. Näin vauvani ensimmäistä kertaa. Niin pieni, niin lämmin, niin täydellinen. Kätilö laski hänet rinnalleni ja kaikki ympärillä sumeni. Näin vain nuo pienet kasvot. Tunsin jotain, mitä en ollut koskaan tuntenut. Se ei ollut riemu. Se ei ollut sokki. Se oli syvä rauha, yhteys, totuus. Kuin elämäni olisi vihdoin saanut pisteen keskeneräiseen lauseeseen, kuiskasin äitinä ensimmäisen lauseeni. Hei! Olen tässä. Kumppani itki. Minäkin itkin. Ei kovaa, ei epätoivoisesti, vaan helpotuksesta. Meistä tuli 3. Kätilö onnitteli minua. Hän sanoi, että olen vahva. Uskoin häntä ensimmäistä kertaa täysin. Myöhemmin, kun makasin sängyssä ja vauva nukkui, ajattelin kotimaatani. Ajattelin äitiäni, ystäviäni, lapsuuteni katuja. Ja yhtäkkiä ymmärsin, minulla on nyt 2 kotia. 1, josta tulin. Andrewssa Mushua lapseni syntyi. Suomi ei ollut enää vain vieras maa. Se oli paikka, jossa elämäni sai uuden suunnan. Kun katsoin vauvaa, tiesin, että seikkailu on vasta alkanut. Ensimmäiset viikot synnytyksen jälkeen tuntuivat aivan toiselta elämältä. Ei jatkolta,
vaan uuden luvun alulta omalla rytmillään. Päivät ja yöt sulautuivat. Kellon aika menetti merkityksen. Joskus olin väsynyt, joskus kuormittunut, joskus hiljaa onnesta. Usein kaikkea samaan aikaan. Vauva makasi vieressäni pieni ja lämmin ja ulkomaailma tuntui kaukana. Kuulin talven ääniä. Raitiovaunun huminan, patterin äänet, naapurien hiljaisen puheen. Ennen nämä äänet tuntuivat oudoilta. Nyt ne olivat osa uutta arkeamme. Kumppani ja Wai opimme tuntemaan toisemme uudelleen. Vaihdoimme vuoroja, pidimme toisiamme hereillä, nauroimme epävarmuudelle ja yritimme pitää pelon loitolla. Joskus istuimme vierekkäin ja katselimme vauvan unta. Nuo hetket olivat kuin pieniä rauhan saaria. Minun piti oppia paljon. Miten selvitään Suomen byrokratiasta vastasyntyneen kanssa? Miten puhua kätilöiden kanssa, jotka joskus puhuvat liian nopeasti? Miten ymmärtää lastenlääkäri, kun hän käyttää sanoja, joita en ole kuullut? Se oli raskasta. Silti ihmeellistä, kuinka nopeasti ihminen kasvaa, kun vaihtoehtoa ei ole. Haasteiden rinnalla oli hetkiä, jotka olivat niin kauniita, etten unohda niitä koskaan. Ensimmäinen kävely kaupungin kaduilla lastenvaunujen kanssa ja tuoreen lumen tuoksu. Ihmisten katse, kun he näkivät vauvan ja hymyilivät tahtomattaan. Anna Paris toi itselleni keksiä, sanoo, että mä voin soittaa, jos tarvitsen apua. Pieni lause reagiu orji suurempi kuin kuulosti. Aloin tuntea, että lapseni auttaa minua näkemään Suomen toisin. En vieraana, vaan äitinä. Katsoin leikkikenttiä ja kuvittelin, miten lapseni juoksee siellä. Katsoin kouluja ja missä luokassa hän istuu. Kuulin lasten naurua ja ajattelin, että lapseni kasvaa kaksikielisenä, kaksi maailmaa sydämessä. Eräänä iltana seisoin ikkunalla, vauva sylissäni. Ulkona katuvalot loistivat ja valo osui märälle asfaltille. Kumppani nukkui uupuneena sohvalla. Asunto oli hiljainen, vain lapsen hengitys liikutti ilmaa. Katsoin kadulle ja mietin matkaa. Sitä, miten tulin tänne matkalaukun ja sanakirjan kanssa. Sitä, kuinka usein olin tuntenut yksinäisyyttä. Sitä, kuinka vieras kaikki oli ollut. Ja nyt seisoin täällä, lapsi sylissä, kodissa, jonka rakensin itse. Ei täydellinen, ei ongelmaton, mutta täynnä elämää. Suukotin vauvaa otsalle ja tunsin ensimmäistä kertaa jotakin odottamatonta. Tunsin perille saapumisen. En siksi, että ymmärrän kaiken. En siksi, että kaikki on helppoa, vaan siksi, että en ole enää yksin. Minulla on perhe. Ja tämä perhe tekee mistä tahansa paikasta kodin. En ajatellut epäilyjä, pelkoja enkä tulevaa. Ajattelin vain yhtä asiaa. Olen täällä. Lapseni on täällä. Ja se riittää. Tämä ei ollut kova, dramaattinen loppu. Se oli hiljainen, lämmin, aito loppu. Etsimisen ajan loppu ja löytämisen ajan alku. Koti uudessa maassa. Tulevaisuus, jonka rakennamme yhdessä. Ja pieni elämä, joka kasvaa joka päivä. Tämä on meidän loppu. Ja samalla meidän alku.